Terve! Haluuko sun yritys säästää siivouksen kustannuksissa ja parantaa samalla sen laatua? Me ollaan Sopotilla niin varmoja, että me pystytään tää toteuttamaan, että me tarjotaan PK-seudun yrityksille viikon ilmaiset siivoukset velotuksetta. Klikkaa tosta alta itsellesi tapaaminen mun kanssa, niin sovitaan aloitusajankohdasta. Kuulostaako liian hyvältä ollakseen totta? Nyt kokeillaan viikko, niin näet omin silmin mistä on kyse. Meidän salaisuus ovat tilanne mukaan räätälöidyt autonomiset siivousrobotit, jotka tekevät käsinmenetelmää tai yhdistelmäkone plus kuljettajan veroista työtä murto-osalla sellaisen kustannuksista, varsinkin tiloissa, joissa siivoustiheys on runsas. Puhdistusrobotit säästää aikaa ja rahaa ja ne soveltuu hyvin myös tiloihin, joissa on useita kerroksia, kynnyksiä ja monimutkainen pohjaratkaisu. Lisäksi, jos sä haluat, että sun yrityksessä on aina töissä kielitaitoinen, osaava ja palvelualtis siivooja, niin meillä on. Sillä siivousrobotin hyödyntäminen ei tarkoita, että asiakaspalvelulle ja vaativammille siivoustöille ei olisi aikaa, vaan ihan päinvastoin. Varaa siis aika tapaamiselle tosta linkistä alta, niin jutellaan teidän tarpeista ja kokeillaan viikko pienellä kynnyksellä. Juuri nyt on oikea aika tehdä muutos eikä antaa kilpailijoille etulyöntiasemaa. Tervetuloa siivouksen tulevaisuuteen!